Hyvää lauantaita tapparalaiset ja jääkiekon ystävät ylipäänsä ympäri Suomea ja maailmaa. Tähän aikaan vuodesta perinteisesti me ollaan juhlittu ehkä mestaruuksia tai mitaleita tai muuta, mutta kuten kaikki tietävät, niin kevät on ollut hyvin poikkeuksellinen. Mutta jotain iloa tähän päivään, nimittäin saadaan kohta Tappara-uutisia, muutama uusi pelaajasopimus ja runsaasti kuulumisia, miten Tappara valmistautuu tulevaan kauteen ja miten tästä selvitään. Ihan hetken kuluttua saadaan haastatteluun Tamhoki Oy:n toimitusjohtaja Mika Aro. Näin, meillä on toimitusjohtaja Mika Aro tässä jutulla. Melko erikoista kevättä eletään, mutta mitäs kuuluu? No tosiaan eletään tosi erikoista kevättä, että ei ole tämmöistä kyllä ollut tässä, mutta kaiken keskelläkin, niin kyllä me vahvasti tulevaisuuteen katsotaan ja tehdään se eteen jatkuvasti Tapparassa töitä, että menestytään sitten kun aikanaan kiekko jäähän putoo täällä Hakamitsassa. Niin, tässä tietysti koko kiekko maailma on vähän ihmeissään vallitsevassa tilanteessa, niin kuin koko maailma ylipäänsä, mutta mitäs Tappara vallitsevassa tilanteessa, miten tässä jaloillaan pysytään? No kyllä meillä on ollut iso tuki siitä, että miten tämä koko yhteisö on meillä ollut tässä mukana, että niin kannattaja kuin yrityskumppanit ja sitten talon henkilökunta niin on kyllä osoittanut niin hienoa Tappara-henkeä, että on voinut se kyllä niin kuin todella isolla kunnioituksella ihailla. Mitä jos mietitään sitä taloudellista iskua, tässä pudotuspelit jäi kokonaan pelaamatta. Tapparalla aika lihavia vuosia tässä kuitenkin onneksi taustalla, eli tässä nyt kai ei ihan hädässä kuitenkaan vielä olla. No sanotaan näin, että joka kuukausi palaa yksi lihava vuosi sieltä, että kyllä tosissaan pitää ottaa tämä tilanne, ja meillä on toki ollut siellä hyviä vuosia takana, ja on tuonut meille vähän pelivaraa tähän tilanteeseen, mutta niin, kyllä mekin se laskettiin, että jos ei mitään tehdä, niin tosi ohuelle mennään kesän aikana tässä, ja onneksi sitten saatiin tehtyä säästötoimenpiteitä, meillä koko henkilökunta lähti todella hienosti mukaan säästötalkoisiin ja koskee kaikkia henkilöstöryhmiä myös johtoon ja tuo meille hyvin vähän joustovaraa tuohon kesän ajaksi, että päästään se kunnolla valmistautumaan tähän alkavaan kauteen. Tämä on tietysti myöskin vähän kaikkien yhteinen asia ja kuka tahansa voi olla tukemassa. Iso asia on tässäkin kohtaa tietysti jo kausikorttimyynti. Miten se on lähtenyt vetämään? No nyt me ollaan tuotu vasta myyntiin niin muutama viikko sitten uudet kausikortit, mitä aina menee jonkin verran, se on lähtenyt liikkeelle, mutta nyt tuodaan sitten käytännössä tänään myyntiin myös nämä jatkavat kausikorttitilaukset. Siinä on myös yksi iso muutos lipunmyyntijärjestelmässä. Mitä se tarkoittaa? Joo, eli nyt meidän uusi lipunmyyntikumppani on Lippupiste tästä kaudesta eteenpäin ja tuo meille paljon uudistuksia tullessaan. Kaikilla kannattajilla säilyy nämä omat vanhat kausikorttipaikat, siitä ei tarvitse olla huolissaan, mutta ne vanhat muovikausikortit uusiutuu sitten vastaaviin uuden järjestelmän tuotteisiin. Ja nyt tulee myös tarjolle mobiilikausikortti, mitä on paljon tässä vuosien aikaan kyselty ja tulee varmaan olla aika suosittu vaihtoehto. Yksi iso asia Tapparan toiminnassa on myöskin Mestarien liiga eli CHL. Ja no CHL:nkin formaatti menee nyt vallitsevassa tilanteessa uusiksi. Mitä CHL-kausikortit? CHL-kausikortti me tuodaan myös myyntiin, että Tappara pelaa nyt 7 kertaa CHL:ssä, eli se on tämmöinen niin kuin jo vakioitunut elementti meidän toimintaa ja siellä vuosien varrella on aina ollut haastetta sitä, että miten mä pääsen sille mun omalle paikalle myös CHL-peleihin. Ja jotta se mahdollistuu, niin me tuodaan se tarjolle CHL-kausikortti. Se on erittäin niin kuin kilpailukykyisesti hinnoiteltu, että kannattajakausikortti tulee maksaa 55 € ja pelaamattomat pelit sitten hyvitetään siitä vielä. Ja nythän niin jokaisella pelillä on CHL:ssä merkitystä. Eli nyt kun aloitetaan 32 joukkueen kierroksella ja siellä pelataan koti- ja vieraspeliä, siitä mennään jatkoon. Eli ei ole mitään merkityksettömiä pelejä, tulee olemaan varmasti hyvä tasoista jääkiekkoa ja Tapparallahan on runsaasti kokemusta ratkaisupeleistä. Eli itse odotan innolla tuossa CHL-starttia, kun sinne sitten aikanaan päästään. Niin ja CHL on ensimmäinen pysti, mikä on sitten ensi kaudella jaossa. Miten tärkeänä näet, että Tappara on siellä loppuun asti taistelemassa? No kyllä se on meillä koko organisaation tavoitteena, että mennään siellä mahdollisimman pitkälle ja päästä sitten jonain vuonna, toivottavasti tänä vuonna aina sinne finaaliin asti. Ja sekin pystyi sieltä jonain vuonna kotiot tuomaan. No tämä kauden vaihde on vähän perinteistä pidempi, koska tilanne on mikä on, mutta tässä on isoja muutoksia myöskin Tapparalla muilla rintamilla. Mitä suutta kuuluu tällä hetkellä? No joo, me totta kai valmistaudutaan tuolla taustalla niin monin tavoin areenaan menoon ja siellä käytännössä niin istumakarttoja tällä hetkellä odotellaan ja sittenhän tässä tulee seuraa niin, että niin me tullaan näille tulevan vuoden kausikorttilaisille tuomaan sitten ensimmäisten joukossa mahdollisuus varata areenalta omat paikkaansa. Mutta myös sitten toinen iso muutos tässä on se, että meillä vaihtuu varustekumppani. Me ollaan tehty pitkäaikainen sopimus Warriorin kanssa koskien kaikkia muita varusteita paitsi luistimia.
Ja se on tämmöinen luontainen osa sitä meidän siirtymää sinne areenalle, kun me haetaan parasta mahdollista suoritustasoa. Ja mehän on, niin kuin Warrior on tietysti tuttu, niin mestareiden liigasta meille, meillä on sieltä hyviä kokemuksia maajoukkueessa tuttu, että ja monen eurooppalaisen huippuseuran varustemerkki, niin ollaan niin kuin tosi innolla odotellaan kanssa sitä, että päästään tässäkin mielessä sitä uusi kausi aloittamaan. Uuteen kauteen uusilla kamppeilla. Sä oot vahvasti mukana myöskin Areena-hankkeessa näin muutenkin, paitsi että Tappara nyt on sinne vuoden kuluttua sitten siirtymässä. Miten Areena-asiat on edennyt? No tällä hetkellä niin mun mielestä niin Areena on edennyt niin kuin on tuossa pitänytkin, että kyllä siitä edelleen lähdetään, että sitä syksyllä 21 ja kiekko putoaa jäähän ja niin kuin äsken kerroin tuossa, niin tällä hetkellä odotellaan sieltä istumakarttoja ja se on tietysti meidän seurojen rooli on sitten siinä se, että kun me saadaan sitä palaset käteen, niin me aletaan sitten työstää niitä taas tuotteistaan ja kehitetään sinne ottelutapahtumaan liittyviä osioita ja muuta vastaavaa tässä talven aikana. Mutta tulevaisuuteen katsotaan luottavaisena ja ihan kohta kuullaan sitten uutisia ja myöskin, että minkälainen joukkue ensi kaudeksi rakentuu. Kohta saadaan tuleva päävalmentaja Jussi Tapola haastatteluun, mutta tässä vaiheessa Mika, kiitos tästä ja erinomaista touhukasta kesää. Kiitoksia Kimmo, syksyä odotellessa. Tappara palaa tulevalla kaudella tuttuun valmennukseen ja nyt saadaan myöskin tuoreita kuulumisia valmennuksen puolelta. Tervetuloa päävalmentaja Jussi Tapola. Kiitos. Vappu on juhlittu, no juhlittu ja juhlittu, elämme aika poikkeuksellisia aikoja, mutta mitä kuuluu? Kiitos, hyvä. Joukkue on niin kuin jo arkihommissa ja pelaajien on oltu yhteydessä ja he harjoittelee hyvin ja sillä tavalla kaikki, vaikka rutiinit on aika erilaiset kuin normaalisti, niin kaikki on silti niin kuin hyvässä mallissa meidän urheiluosalta. Milläs mietteellä noin muuten palaat penkin taakse? Pari vuotta on siitä, kun viimeksi olet Tapparan liigajoukkuetta luotsannut. No totta kai ylpeänä saa taas palata takaisin huippuseuran päävalmentajaksi ja odottaa vaan, että koska päästäisiin jäälle ja koska päästäisiin joukkueen kanssa hommiin. Että se voi olla, että tulee pitkä kesä itsellekin. Sä oot touhunut tässä välillä pitkälti tuolla urheilujohtamisen puolella, mutta toisaalta käynyt myöskin nostamassa kiinalaista jääkiekkoa uuteen loistoon, jos näin voi sanoa. Mitä jäi tuosta Kiinan reissusta käteen? No kyllä KHL semmoinen sarja on, että se pitää nähdä itse ennen kuin ymmärtää, että mitä se kaikki matkustaminen ja joukkueet ja eri paikat, mitä se tarkoittaa. Ja siinä mielessä oli kyllä hieno kokemus, että pääsikö itse kokemaan se. Varmasti tässä valmentajan uralla kaikki kokemukset kartuttaa sitä omaa pankkia ja osaa taas ajatella asioita eri tavalla ja uudella tavalla. Ja meilläkin tietysti pelaajia on paljon, kenen tavoite on ulkomailla ja KHL:ssä ja varmasti heillekin osaa sitten jotain vinkkejä aina antaa. Miten sä mietit itse asiassa valmentajana tässä parin vuoden aikana, mitä on siitä, kun sut on liigassa nähty viimeksi, niin minkälaista kehitystä on tapahtunut? Onko ajatukset jääkiekkoilun suhteen kuinka muuttunut? No kyllä ne koko ajan muuttuu. Tietysti iso asia oli, että viime kauden pääsi seuraamaan pelejä paljon tuolta katsomosta ja kiertää myös Eurooppaa, näki erilaisia pelaajia, eri sarjoja ja osasi katsoa peliä vähän eri kannalta ja uusi valmennustiimi, ne sparraukset ja juttelut, mitä heidän kanssa on käynyt läpi, niin ne on tietysti paljon tuon uusia ajatuksia ja mun mielestä iso vuosi oli myös maajoukkueen kanssa vietetty vuosi. Marjamäen Lauri ja Manneri Miko ja muiden kanssa siinä pääsi näkee huippujääkiekkoa, juttelee heidän kanssa, mitä he ajattelee siitä ja siinä mielessä varmasti on rakentunut jo vähän erilaista ja uudenlaista jääkiekkoajattelua omaankin päähän. No nyt kohta kerrotaan parista uudesta pelaajasopimuksestakin, mutta jos kun tuossa sanoit vähän tuosta valmentajaryhmästä, niin kerros ensin vähän siitä työnjaosta, minkälaisella ryhmällä Tapparaa tulevalla kaudella johdetaan. No tietysti Tuokkolan Tumppi uutena tulijana tuohon ryhmään tulee vastaamaan paljon jääharjoittelusta ja jääkiekkopuolesta.
hänen kanssaan varmaan yhdessä paljon tehdään jääkiekkoa. Puistolan Pasin rooli nousee, varmasti hän tulee olemaan tuossa aitiossa ja ennen kaikkea hyökkäjien kanssa, kun Tumppi on paljon pakkien kanssa. Ja erikoistilanne asioita vielä mietitään tuossa, miten ne työjako tulee. Sitten meillä on fysiikkapuolelle huippuosaamista, Puputin Jenni, Karjalaisen Konsta. Siellä on niin kuin Uotilan Toni, meillä on hyvä tiimi siellä, joka kaikki tavoittelee sitä, että yksittäistä urheilijaa pystyttäisiin auttamaan ja tukemaan mahdollisimman hyvin hänen kehittymistään fysiikkapuolella ja sitten tietysti lajipuolella. Yksi aina mielenkiintoinen kysymys on, kun uutta kautta odotetaan, että mitä tapahtuu pelissä, minkä verran tässä kohtaa tiedetään, että minkälaista peliä Tappara tulee esittämään? No tietysti aina lähtökohta on se, että pyritään voittamaan pelejä ja meidän pitää löytää semmoinen tapa, millä me pystytään voittamaan pelejä ja pyritään siihen, että pystyttäisiin myös itse määräämään sitä pelin rytmiä ja olemaan aggressiivisia. Ja kuinka aggressiivisia me pystytään olemaan niin, että me voitetaan, niin sitä rajaa me varmaan tullaan mittaamaan tuossa varsinkin kauden alun peleissä. Ja ehkä ollaan valmiita sitten muuttamaankin sitä sen mukaan, että tuleeko voitto ja miten se peli lähtee käyntiin. Että pyritään olemaan niin aggressiivisia ja aktiivisia kuin pystytään, mutta toki ymmärretään se, että jos se vuotaa se systeemi, niin sitten meidän täytyy sitä muuttaa. No se nähdään sitten, mitä kaikkea joudutaan muuttaa, mutta jos katsotaan vähän sitä kokoonpanoa, Tapparan maalivahtiosastolle saatiin tässä jo aiemmin julkaistu mielenkiintoinen ja varmasti montaa fania miellyttävä paluumuuttaja, eli Domi palaa kotiin ja maalivahtiosasto on aika vahvoissa kantimissa tällä hetkellä. Joo, kyllä meillä yksi Euroopan varmasti huippumaalivahtikaksikoista on Heliangon Krisun ja Dominikin myötä ja se on hyvä asia. Tässä joka tapauksessa kauden aikana tullaan pelaamaan paljon pelejä ja tullaan pelaamaan 3 pelin viikkoja paljon ja viimeistään sitten, kun jos tässä nyt CHL-suunnitelmat ja muut menee maaliin, niin tulee tosi ruuhkainen loppusyksy ja talvi ja se vaatii kyllä 2 huippumaalivahtia. Silloin se antaa sen mahdollisuuden, että toinen pystyy harjoittelemaan ja huilaamaan ja toinen pelaa ja sitä kautta mä uskon, että heidän keskenäinen kilpailu, he on hyviä kavereita keskenään, niin se tulee myös auttaa molempia. Molemmat on jo voittanut myöskin, niin se on tietysti yksi iso etu. Tapparan pakistoonkin saatiin myös nuorta voimaa, mutta kyllä sieltäkin myös sitä tähtiloistoa löytyy. Missä jamassa tällä hetkellä puolustuskalusto on? No kyllä puolustuskalusto tietysti nuorenee, se on selvä juttu. Varmasti kun tuossa asiat muuttuu ja joukkueen rankentaminen muuttuu, niin se ehkä eniten tuli koskemaan vielä tätä puolustusta. Ehkä alun perin oli suunnitelma rakentaa puolustusta vähän eri tavalla, nyt se rakentuu toisella tavalla ja siellä voi vielä olla tiettyjä muutoksia vielä tuossa ennen kesää, jos tietyt optiot ei toteudukaan tai toteutuu. Voi olla myös jotain lähtiöitä vielä lisää ja sen myötä se voi elää se puolustus, mutta mä uskon, että nyt on viimeinen aika esimerkiksi Utusen Tonin, hänen rooli pitää olla iso ja hänen pitää lyödä tuossa itsensä läpi. Ruuhiesen Jere sama juttu ja sitten on tullut nuoria Kinnusen Santtua ja Pärssisen Jiriä, että heille tulee varmasti hyvää näytön paikkaa ja heidän pitää nyt kasvaa sitten isoihin saappaisiin. Ja sitten vielä hyökkäyksestä, myöskin sieltä löytyy nyt jo laatua ja ihan yhtä lailla, niin kuin sanoit tuossa pakeista, niin myöskin sinne on löytynyt myös uusia tulevien vuosien vastuunkantajia jo nyt. Kyllä ja hyvässä suhteessa meillä on mun mielestä kokeneita jatkajia ja sitten on sitä hyvänikäistä 25-vuotiaista Anton Levtsi muun muassa Rahvalan Otto, jotka pitäisi ottaa taas uutta seuraavaa askelta urallaan. Ja sitten on näitä nuoria tulijoita, että on tavallaan 3 hyvää niin kuin ikäluokkaa. Ja heidän sitten tietysti yhteispelaaminen ja yhteen kasvaminen on se tärkein asia. Kerros vähän valmentajana tuosta, että nyt kun tuossa sanoitkin, että kukaan ei tiedä mihinkä maailma menee ja myös joukkueen rakentaminen on sen osalta pikkusen kesken ja haasteita saattaa vielä sen edessä tulla, niin minkälaista aikaa tämä on valmentajalle, kun ei ihan tarkkaan tiedä, että minkälainen se ryhmä tulee olemaan? No tietysti tällä hetkellä itse ainakin ajattelen tätä kesää muutenkin, ilman tämmöistä koronavirustakin, että tämä on tärkein aika pelaajille aina kehittää itseänsä niitä tärkeitä ominaisuuksia ja mennä päivä kerrallaan ja keskittyä siihen sen päivän harjoitukseen. Siitä tulee mahdollisimman laadukas ja meidän valmentajien tehtävä on tietysti auttaa heitä siinä, että kaikki olosuhteet on kunnossa ja kehittyminen ja ruokavaliot on kunnossa ja se harjoittelurutiini on kunnossa. Ja oikeastaan tämän hetken tilanne on se, että sitä tässä pääsääntöisesti aina ajattelee ja on valmentajien yhteydessä meidän yksilövalmentajien, että miten he kokee näiden pelaajien kehittymisen, miten mä voisin auttaa heitä ja miten me voitaisiin tehdä muuta ja lisää on niin kuin organisaation puolelta. Ja se on oikeastaan tämän päivän se arki ja musta se on niin kuin riittävä tällä hetkellä. Totta kai syksy mietityttää, että miten me aina meidän täytyy kuitenkin valmistautua siihen, miten me tehdään jäävuorojen kanssa, harjoituspelien kanssa, CHL:n kanssa ja toki se siellä pikkasen taustalla kummittelee, mutta tärkein osa on kuitenkin nyt se, että pelaajat kehittyy.
Mites toi CHL, kun se tuli puheeksi? Tällä viikolla kuultiin, että myös formaatti menee uusiksi, eli nyt pelataan suoraan kappia. Minkälaisia ajatuksia CHL herättää tässä kohtaa? No kyllähän se tavallaan on ollut hieno se CHL aina näin ensimmäiset pelit elokuussa, on päästy reissuun ja harmittaa tietysti, että ne jää väliin se ensimmäinen CHL-pätkä. Mutta siinä pitää olla sitten jo lokakuun alussa valmis playoff-peleihin ja joukkueen pitää olla siinä kunnossa, että sitten pelataan jo katkaisupelejä siinä vaiheessa. Varmaan aika erilainen kokemus tulee olemaan kuin aikaisemmin just liiga on saatu käyntiin. Ja tietysti jos liiga lähtee hyvin käyntiin, niin CHL-pelitkin menee siinä hienosti mukana ne playoff-pelit, mutta jos siinä on taas takkusta siinä liigan alussa, niin sitten se voi olla niinku aika vaikea taas löytää itsensä siihen CHL-peliin niinku omana turnauksenaan. Että vielä toistaiseksi on vaikea ennustaa, minkälainen se tulee olemaan. Hyvin paljon mä uskon, että lippuu siitä, että miten liiga alkaa. No tapparalaiset tietysti odottaa, että liiga alkaa vahvasti samoin kuin myöskin CHL, ja niitä odotettuja pelaajauutisia myöskin on tälle päivälle luvattu. Ja aloitetaan puolustuksesta. Puolustus saa isokokoista kokemusta takalinjoille Tsekin maalta. Hi Tappara fans, I'm Michael Moravčík, I'm from Czech Republic. I appreciate that I get a chance to be a part of such a great organization like Tappara. I think that the Finnish league is faster than Czech. I believe that Tappara will help me to improve my skills and my game. I also hope that not only we players, but also you fans will be satisfied with our game. See you on the ice. Nahdan, Jaala. Parien edellisen kevään MM-kisa konkari jo. Mihal Moravčík liittyy Tapparaan. Minkälainen kaveri on kyseessä? Erittäin hyvin liikkuva, ulottuva, monipuolinen puolustaja. Ja on semmoista erityisosaamista hänellä on. Varmasti sopeutuminen tulee olemaan, ei jo tule olemaan heti välittömästi kunnossa. Että yleensä kun katsoo Tsekin pelejä ja Tsekin vaikka EHT-pelejä tai sen sarjan pelaamista, niin sieltä Suomen liigaan tuloon ei ole aina ihan yksinkertaista ja varmasti hieman vie aikaa, mutta hän on kyllä huippuyksilö ominaisuuksiltaan. Vielä hänen pelinsä pitää saada tavallaan viisaaksi ja järkeväksi ja oikeanlaiseksi ja se voi olla, että se vie sitä vähän aikaa, mutta kaikin puolin erittäin hyvä ja monipuolinen pelaaja. Isot odotukset varmaan sikälikin, että niin kuin sanoin, niin kuitenkin nähty jo MM-jäilläkin. Kyllä, ja mä häntä seurasin silloin EHT-aikana jo, ja olisin hänet halunnut jo silloin tuonne Kiinan KHL-joukkueeseenkin, mutta hän lähti sitten tuonne Pohjois-Amerikkaan sinä vuotena, ja nyt oli parempi näin päin, että tuli sitten Tappara. Minkälaisia kehitysaskeleita haluat Moravčíkilta ensimmäisenä nähdä, kun hän Suomeen saapuu? No kyllä mä haluan nähdä, että hän pystyy luistelemaan kiekon kanssa ja puolustamaan tiiviinä ja oppimaan tavallaan ymmärtämään, miten tätä peliä pelataan joukkueena täällä Suomessa. Ja hän on erittäin nöyrä pelaaja, on ollut jo hänen yhteydessä ja varmasti tulee sopeutumaan joukkueeseen äärimmäisen hyvin, siitä ei ole huolta. Mutta miten joukkueena pelataan Tapparassa, niin se on se iso juttu. Varsin isokokoinen kaveri kyseessä. Tässä on puhuttu viime vuosina jääkiekosta paljon tietysti pelaajien koosta ja luistelusta, ja luisteluvoima on avainasemassa myös jatkossa ihan varmasti, mutta siinä on usein puhuttu, että myöskin pienillä miehillä on tilaa, mutta nyt ihan selvästi ollaan saamassa kokoa joukkueeseen. Onko tämä tietoinen suuntaus? No kyllä tietysti puolustajan isoin tehtävä on puolustaa ja olla vahva maaliedustalla ja olla pitkä maila ja iskeä ja saada sitä, niitä riistoja aikaan puolustusalueella ja siitä edistää peliä hyökkäjille. Ja se vaatii usein myös kokoa ja voimaa ja en mä usko, että se puoli tästä jääkiekosta muuttuu, että ehkä ne hyökkäät voi olla pienempiä ja osa puolustajistakin, mutta edelleenkin me tarvitaan kamppailuvoimaa ja kovuutta meidän puolustuksessa ja Moravčík tuo juuri sitä. Sitä odotetaan ainakin Mihal Moravčíkilta. Myös hyökkäyskalusto vahvistuu Tsekistä tulevalla pelaajalla, nimenomaan tsekkipelaajalla. Hello Tappara fans, my name is Jiří Smejkal and I can't wait to meet you. I love to play in teams who compete on high levels, and I know that with Tappara we gotta play for the title. I heard great stuff and how beautiful Tappara is, and me, my girlfriend and her are really excited to explore it. Mennään Tapparaan! Jiří Smejkal, minkälainen kaveri on kyseessä? No hän on laiturisentteri, eli siinä mielessä taas hyvä pelaaja, että hän pystyy pelaamaan molempia paikkoja. Ja jos tuossa nyt niin kun, tämä hyökkäysosasto ehkä sentterien puolelta on semmoinen asia, että niitä kun tippuu rivistä, niin sitten aina mietitään, että ketä laitureita sitten seuraavaksi laitetaan sentterin paikalle. Oikeastaan joka kausi käy niin, ja hän on siitä mielestä hyvä, että hän pystyy pelaamaan molempia paikkoja. Iso kokonen, oletan, että hän pystyy olemaan vahva maaliedustoilla, vahva kamppailuissa.
ja tekee tällä hetkellä kans, harjoittelee 2 kertaa päivässä ja tekee erittäin kovaa työtä sen puolesta, että fysiikka kestää sitten tätä Suomen jääkiekkoa ja pystyisi vielä ottaa sen ison askeleen kohti Pohjois-Amerikkaa. Tuossa mitä tilastoskauttauksia tein, niin siitä on aika helppo katsoa, että Meikkalin ura on aika kovassa nousukiidossa tällä hetkellä. Kyllä, kyllä. Ja hän on nimenomaan semmoinen niin kuin taustalta tuleva pelaaja, joka ei ole ollut mikään junioritähty, ei ole vielä sillä tavalla saavuttanut urallaan sitä KHL-paikkaa tai NHL-paikkaa. Ja hän tulee sitä pomppua täältä Tapparasta hakemaan ja on valmis tekemään sen eteen töitä. Ja tietysti hänelle on kaavailtu iso rooli tuossa hyökkäyksessä ja varsinkin nimenomaan tuonne maaliedustolle ja kamppailuihin, niin siellä me tarvitaan vääntövoimaa. Ja myös hänet on nähty jo maajoukkueessa. Kyllä, ja pyritään siihen, että tulee olemaan sitä kisapelaajaa ja sitä kautta hänkin pystyy auttamaan joukkuetta ja samalla kehittymään. Mitäs tässä vaiheessa, kun eletään toukokuun alkua, niin minkälaisiin askelmerkein tästä mennään sitten harjoittelun suhteen eteenpäin? No meillä on vähän tämmöinen, jos hallituksella on hybridimalli, niin meillä on myös samanlainen hybridimalli, että harjoitellaan paljon, pelaajat harjoittelee omatoimisesti, heitä autetaan koko ajan omassa harjoittelussaan. Osa nuorista pelaajista on halunnut pareittaa harjoitella ja se on meidän puolesta ok. Hän sanoi, että he on vapaa-ajalla muutenkin yhteydessä toisiinsa ja keskenään. Että kunhan se tavallaan se sosiaalinen ympäristö on pieni, niin silloin me koetaan, että me pystytään auttamaan heitä siinä, että meillä on omat hyvät tilat tuolla Tapparasalilla ja huolehditaan turvallisuudesta ja terveydestä. Se on tietysti ykkösasia, mutta aika normaali arkea. Me halutaan panostaa yksilöharjoitteluun ja yksilön kehittämiseen tässä kesäajalla varsinkin. Toki myös kauden aikana, mutta silloin määrää pelit ja joukkueharjoitukset kuitenkin aika paljon. Mutta nyt on sen aika ja sen eteen ollaan tehty hyviä toimenpiteitä ja edelleen mä korostan meidän huippufysiikkavalmennustiimiä, joka tekee kyllä yksilölliset ohjelmat ja huolehtii siitä harjoittelusta. Niin tuolla on kiva käydä katsomassa toimintaa, kun näkee, että jokainen pelaaja huomioidaan niin kuin omana yksilönä. No tuossa edellinen pätkä, kun Tapparassa olit, niin nimenomaan liigajoukkueen valmentajana, ensin apuvalmentajana, sitten päävalmentajana, niin 6 vuotta putkeen finaaleissa. Silloin totuttiin siihen, että kevät oli aina pitkä ja se valmistautuminen uuteen kauteen oli aika rajallinen. Nyt on ainakin aikaa. Mitä mahdollisuuksia se antaa? No kyllä se varsinkin kokeneille pelaajille antaa aikaa tehdä kunnon kesäjakson. Kerrankin saa 3 kuukautta harjoitella ja varmasti se tuo sitä nälkää ensinnäkin syksyn peleihin ja sitten se tuo myös sitä, mä uskon, että uralle sitä niin kuin pituutta lisää, koska nyt päästään oikeasti niin kuin kunnolla harjoittelemaan fysiikkaa. Nuorille se tuo taas huippupaikan kehittää, jos on jollain voimaominaisuuksia tai nopeusominaisuuksia, niin päästään oikeasti siihen, että joku ominaisuus voi kehittyä. Lähinnä aikaisemmat kesät on ollut enemmän ylläpitämistä ja valmistautumista henkisesti siihen kauteen, mutta nyt me päästään ihan oikeasti myös kehittämään fyysisiä ominaisuuksia. Eli lisää mielenkiinnon kohteita tulevalle kaudelle. Kauden alkua odotetaan. Jussi Tapola, suuri kiitos tästä, mutta vielä yksi uusi pelaaja. Kaiken näköistä tässä on tullut nähtyä välissä ja Järvinen Peltola ja Tappara siirtyy 5-4 johtoon. Jan-Mikael Järvisen maaginen lätty ja kukapa muukaan kuin Jukka Peltola on paikalla. Jotenkin kun täällä pihalla kävelee ja katselee vanhoja tuttuja maisemia, niin kyllä jännältä tuntuu, että niistäkin on sen verran aikaa, että täällä on johonkin kevään viimeisiin peleihin ottanut alkulämpöä kevätauringossa, mutta kyllähän niin mahtavan tunteen vaan tuo, että tähän kotiympäristöön pääsee ja tähän tuttuun halliin ja tietää tavallaan, mihin on koko ajan tulossa, niin se on jotenkin niin mahtava tunne ja odotan kyllä todella innolla, mitä tuleva pitää. Kyllä kotiin on vaan hieno palata. Tervetuloa kotiin, Jukka Peltola. Kiitos. Mitä kuuluu? Miltä tuntuu olla Tampereella? No, erittäin hyvää kuuluu, kiitos. Pitkänä ajan jälkeen ja nyt se kotiinpaluu on käsillä tavallaan tossa. Pari vuotta vierähti ja sai kokemusta ja sai vaikka kuinka hyvää niin kuin tarinaa kerrottavaksi ja näki kaikkea erilaista. Mutta koti on aina koti. Kotiin on kiva tulla. Niin, pari vuotta Sibirissä KHL:ssä sanoit, että kaiken näköistä jäi käteen. Ota pikkusen tarinoita sieltä, mitä nousee päällimmäisenä mieleen? No, ensimmäinen kausi varsinkin oli tosi vaihteleva, että aloitettiin huonosti ja hävittiin paljon pelejä putkeen. Ja silleen, että tuli vähän semmoinen niin kuin inhottava lähtö siihen, mutta sitten siitä kun saatiin se homma käännettyä ja nousee, niin sitten se alkoi
olemaan sellaista niin kuin oikein joukkuetekemistä, mitä mä ajattelin ehkä, että Venäjällä ei niin paljon, että olisi vähän semmoista yksilöjuttua enemmän, mutta sitten kuitenkin kaivu sieltäkin löytyi tavallaan semmoinen joukkueen arvostus ja sellainen, ja mun mielestä se oli sitten tosi korkealla tasolla, varsinkin jo tänä tokana vuotena, että harmittaa tosiaan, kun ne jäi ne playerit sitten vähän kesken, kun oli nyt tätä hässäkkää tässä, mutta kyllä sieltä varmaan jotain semmoisia vähän värikkäämpiäkin tarinoita, mutta me vitti tähän ilmoille heittää ihan kaikki. No kyllä sieltä jotain voisi kuitenkin kaivaa. Aika paljon kuullaan aina Venäjältä tämmöisiä vähän ehkä kauhutarinoitakin, että miten asiat Joo. ei toimi, mutta sulle ei ilmeisesti ihan tämmöisiä kuitenkaan tarttunut sieltä. Ei. Siis meillä täytyy kehua niin kuin tosi paljon, että siellä hoidettiin kyllä asioita tosi hienosti ja oltiin niin kuin pelaajaläheisiä ja tälleen, että kaikki hoitui kyllä tarvittaessa. Ja kun ne näki, että annoit niin kuin itsesi, annoit sydämestä tavallaan sille joukkueelle, niin siinä vaiheessa kyllä hommat hoitui itseäkin päin tietysti, että mulle jäi tosi positiivinen kokemus siitä. No toisaalta noi kuulostaa, se mitä olet antanut, niin kuulostaa aika tutulle myöskin tapparalaisille, että tätä on varmasti nähty ja sitä varmasti nähdään jatkossakin. Jos mietit sitä Jukka Peltolaa, joka pari vuotta sitten 6 vuoden finaaliputken jälkeen lähti KHL:ään, niin mitä on tapahtunut sen jälkeen? No niin kuin alkuun sanoin, niin varmaan ainakin tarttunut sitä kokemusta ja kaiken näköistä playereista vähän vähemmän kokemusta, mutta hankalista paikoista todellakin semmoista kokemusta. Ja silloin 2 vuotta sitten sinne lähti semmoinen Jukka Peltola, joka oli tosi innokas näkee jotain uutta. Mulla oli pitkä matka täällä takana ja näin. Mutta ehdottomasti arvostan kyllä kotia ja Tapparaa todella paljon. On tosi kiva palata. No tässä jo aiemmin kuultiin parista uudesta sopimuksesta, pari tsekkipelaajaa. Isis Meikkal, Mihal Moravcik. Onko sulle ennalta tuttuja kavereita? Ei ole tuttuja kavereita mulle. Että innolla odotan kyllä heidän tapaamista. Miten muuten oot seurannut Tapparan joukkueen rakentumista? Oon seurannut kyllä ja en nyt tietysti ihan tuolta niin kuin taustajoukoista kulisseista ole seurannut, että ne on ehkä ollut ihan ajan tasalla siinä, mutta kuitenkin on ollut kärryillä ja jutellut tietysti pelaajien kanssa. Kuinka tuolla Venäjän vuosina tuli liigaa seurattua? Itse asiassa aika vähän, varsinkin ekana vuonna. Että se oli jotenkin niin hektistä se arki, kun ollaan siellä lentokoneessa ja kaikkea. Tuloksia tuli katsottua, mutta ei niin kuin silleen pelejä tullut katsottua hirveästi. Mutta nyt pääset jälleen niihin vaikuttamaan. Tervetuloa kotiin, Jukka kiitos, Peltola. Kiitos. Tapparassa 3 edellistä kautta pelannut puolustaja Veli-Matti Vittasmäki on solminut pelaajasopimuksen Severstal Tšerepovetsin kanssa, ja näin viime kaudella Tapparan varakapteenina toimineen Veksin ura jatkuu KHL:ssä. Tappara kiittää Veli-Matti Vittasmäkeä kuluneista kausista ja toivottaa parasta mahdollista menestystä myös jatkossa. Näin on saatu varmasti mieluisia uutisia kaikille tapparalaisille. 3 uutta pelaajasopimusta ja varsin luottavainen kuva saatiin myöskin tulevaisuudesta tuolta seuran johdon puolelta, mutta se on selvää, että haastavia aikoja elämme. Kuka tahansa voi tässä kohtaa tukea Tapparaa ja sen tekee parhaiten esimerkiksi käymällä kausikorttiostoksilla tai tilaamalla fanituotteita tapparashop.fi. Siellä on hyviä tarjouksia juuri tämän viikonlopun aikana avattuna, joten ei muuta kuin shoppailemaan. Mutta tässä vaiheessa suuri kiitos seurasta. Kaikkia hyvää tapparalaisille koko kesäksi. Viimeistään syksyllä nähdään. Se on moro. Today I'm gonna wake up a new man, driving a new road, develop a new plan.